Joo, meillä on tässä nyt TPV-maalivahti Mikko Kruuti, terve. Terve. Kerro aluksi vaikka tuosta musapelistä. Sä olit ekan puoliskon mukana ja sitten tulit pois vaihtoon. Miksi? No mä olin tuossa kipeänä viikon ja tosiaan tepsipeli jäi väliin, kun olin kipeänä. Ja yhden treenit alla ja nyt sitten pelaa ja sovittiin, että pelaa vaan puoliin. Ei ole ihan täydessä kunnossa vielä. Kyllä, kyllä. Se oli varmaan harmittava takaisku, että et päässyt tepsiin vastaan. Odotitko peliä kovasti? Kyllä, se oli talven niinku semmoinen kohdalta, että jäi harmittaa, mutta ei voi mitään. Tää on urheilijaelämä tällaista. Niin, joo. Joo, kiinnitettiin hieman ehkä huomiota myös siinä tepsipelissä. Okei, Soininen oli maalissa. Siinä ehkä huomioitiin, että sellainen maalivahin pelinohjaus tavallaan, että hänellä oli paljon vähäisempää kuin esimerkiksi sinulla. Että toi tulee aika luontevasti sulla ilmeisesti tuolla kentällä, kun sä ohjaat poikia ja kovakin äänisesti, mikä erinomainen juttu. Mistä se on sulle niinku, tuleeko se sulle jo itsestään vai? No kyllä mä luulen, että se on aika pitkään, että se on ollut mulla aika pitkään. Että tietysti siihenkin on kehittämistä, että välillä voi vähän liikaakin jopa puhua. Että sitten on semmoinen niinku täsmällinen, hyvät selkeät ohjeet, niin se on ehkä niinku semmoinen tärkeä asia noille pelaajille. Niiden ei ihan kaikkea pidä kuulla, mutta semmoiset tärkeimmät ohjeet, niin selkeällä äänellä ja sitten vähän semmoisen koitan olla semmoinen johtaja myös vähän siellä alakerrassa. Joo. Tuleeko sitä pelaajilta joskus palautetta, että älä nyt viitti noin paljon huutaa vai? Ei ole hirveästi tullut ainakaan mulle sanonut, mutta kyllä mä luulen, että se osa ajattelee varmaan niin. Että nyt meitä lähti puolustuslinjasta kaksi pelaajaa muualle, Limppu ja tuo. Kimmo. Kimmo lähti pois, että siinä on aika isot aukot paikattavaksi. Nyt tuli uusi kaveri sieltä Ilveksestä. Joo. Niin tuntuuko, ootko positiivisella mielellä? Olen joo, niin nyt on niinku saatu siihen, Louste ja Henri on saatu sinne puolustuslinjaan ja Koljosen Alihan tosiaan tullut. Molemmat on kyllä pelimiehiä, ihan varmasti. Kyllä. Ja sitähän niinku tavallaan tarvitaankin, että tosi nuori joukkue, niin Koljonen on vähän vanhempi kaveri, niin taitaa mun ikäinen olla 8-8. Niin. No okei, sä oot 8-8. Joo, kyllä. No minkälaisia sä toivoisit, minkälaisia ominaisuuksia sä haluat niinku puolustajilta, mitkä niinku helpottaa sun peliä? No me ollaan aika hyvin esimerkiksi tuollaisessa Metsin Tommin kanssa päästy semmoiseen. Se on tosi mun mielestä kehittynyt tässä niinku kunkin aikana jo hirveän paljon niinku enemmän, että semmoiseksi johtajaksi. Ja semmoinen luotettava, rauhallinen ja pystyy kattoo niinku noin, pystyy lukemaan toista helposti sillä lailla. Tietää mitä toinen tekee ja semmoinen sopivan rauhallinen ja jämäkkä toppari. Niiden kanssa pärjää hyvin. Joo. No sulla lähti nyt toinen kausi TPV:ssä. Minkälaiset odotukset sulla on tulevalta kesältä? No kyllä niinku itse pelasin viime vuonna kaikki pelit ja vähän niinku samanlaista, että olet niinku johtavassa roolissa tässä. Parannettavaa on koko joukkueen ja omissakin esityksissä. Tasaisuutta, vielä enemmän saada tasaisuutta siihen pelaamiseen. Totta kai niinku kärkipaikasta lähdetään pelaamaan, ettei tässä mitään muuta vaihtoehtoa. Joo. No minkälaiset sulla on niinku henkilökohtaiset tavoitteet niinku uran kannalta? Että no kyllä mä ajattelin, että Veikkaan liigassa voisi joskus vielä pelata. Että ykköstä ne on tullut pelattua se 14 peliä vai 13 peliä. Päästäisiin vielä korkeammalle pelaamaan. Ja nälkä on kauhea? On kyllä vielä. Selvä. Kiitoksia sulle. Kiitos. Kiitos. Kiitos.